Valtiovierailu Tansaniaan päättyi tutustumisella afrikkalaisen luonnon nähtävyyksiin. Presidentin vierailu Tansaniassa herätti suurta kiinnostusta muun muassa siksi, että hän on vasta toinen naispuolinen valtionjohtaja, joka vieraili maassa. Presidentti Tarja Halonen ja valiokuntaneuvos Pentti Arajärvi viettivät tänään viimeistä vierailupäivänsä Tansaniassa, jonne presidenttipariskunta saapui tämän viikon tiistaina Tansanian presidentti Benjamin Mkapan kutsumana. Nelipäiväisen vierailun aikataulu oli varsin hektinen, mutta presidentti Halonen vaikutti kovin tyytyväiseltä ensimmäiseen viralliseen Tansanian valtiovierailuunsa. On olemassa vanhoista historiallisista syistä johtuva epäluulo afrikkalaisten ja niin sanotun teollisuusmaiden välillä. Ja se seikka, että tässä globalisaatiokomissiossa nyt sitten on puheenjohtaja kaksikko, jossa toinen tulee Afrikasta ja toinen Euroopasta ja vielä sitten sellaisesta Pohjoismaasta, jossa on hyvä maine, kuten äsken kuvasin, niin se oli niin kuin mukava, luottamusta luova tekijä. Yksi merkittävä ohjelmanumero presidentin vierailulla oli eilen järjestetty kansainvälisen työjärjestön ILON maailmankomission kokous, jonka puheenjohtajana presidentti Halonen toimi yhdessä Tansanian presidentti Mkapan kanssa. Kokouksessa keskusteltiin globalisaation vaikutuksesta yhteiskuntaan. Mutta sen lisäksi niitä on 120 erilaista heimoa ja vähintään yhtä monta kieltä. Eli jos sinne sitä ajatellaan mahdollisuuksia järjestää monikulttuurillinen tasapainoinen yhteiskunta, niin siinä on paljon enemmän haastetta kuin mitä meillä on esimerkiksi Suomessa. Kaikkien virallisten tapaamisten ja vierailujen jälkeen presidentti Halosen Tansaniaan ohjelmaan kuuluivat villieläimet. Viimeisenä vierailupäivänään presidentti Halonen suuntasi safarille Ngorongoron luonnonpuistoon.